aivan taas kaikille tarttelee kerran Destiny 2 pari. Tällä kertaa me pelataan konsolalle, koska PC-versio tulee myöhässä. Josta mä en alunperin ikinä tykännyt, että se tulee myöhässä. Mä oon vähän niinku sad aina ollut siitä. Mutta mä oon tosissaan nyt pelannut tätä vähäsen. Ja mä sain tämän pelin tosi myöhässä. Mun oli tarkoitus saada tää jo silloin julkaisussa, mutta sitten posti oli sille, että mä en tuo tätä sulle. Ennen kuin mä menin polvilleni, piirsin pentagrammin maahan, laitoin 5 kynttilää siihen ja rukoilin sitä herraamme saatanaa, että saaklimme niinku tämän saatan pelin. Se on postin tapa. Jos haluat jotain nopeasti postilta, sun pitää tehdä juuri näin. Jälleen kerran elämän ohjeita Samilta. Mutta mä tosiaan pelannut vähän niinku sille, että mä osaan nää alkusysteemit hoidettua tässä pelissä, joten nyt mä mennään sit sille, että mä haluaisin mennä tänne tekemään frame jobin vaikka. Että mä todennäköisesti tuun nyt tekemään vaan semmosia niinku random missioneita tässä nyt tässä videossa. Että mä nyt vaan haluan päästä niinku tekemään tästä videon teille, koska vaikka mä sanoin sille, että mä en vaan pysty pelaa konsolilla FPS-pelejä, mutta goddammit, Destiny 2 vaan haluaa mut. Se pakotti mut tähän, okei. Okay. Mä olin liian innoissani tästä pelistä. Sille hyvällä tavalla innoissani, että mä en ollut mitenkään hypevallassa. Eikä mä ollut mitenkään niin kuin silleen, että aah, tää tulee olemaan paras ikinä. Mä olin sitten skeptisesti silleen, että alright, okei. Okay. Okei. Okay. Destiny 2, okei. Okay. Mutta tota, mä ootan paljon enemmän sitä PC-versiota kuin tätä konsoliversiota. Mutta taas samalla mä oon silleen, että mä halusin päästä pelaamaan tätä. Okei, me mennään tää frame jobiin. Travel deep into enemy territory, ambush the Red Legion and trick them into retaliating against the Fallen. Recommended power, 40. Mä oon vittu jotain 65. Thanks for checking in, you two. We've had our fill of Red Legion patrols and Fallen raids. Could use a spot of help with both. See if you can track down a fallen comms terminal. Whoa, hello. Ei mä halua tätä asetta, tää on se huono. It's difficult for the young to recognize the wisdom of experience. Alright, no niin, hyvä. Hei, wait. Tässä oli joku ghost juttu. What's it there to ghost? Oh, come on. Täällä on jotain ghost juttuja. Mä haluaisin. Hyvä, kiipesit. Thank you. Okei. Okay. Täällä on joku ghost juttu. Hello! Hehe, loot ja edetse tokenetta. Nice. Alright, up. Eikä mennäpäs tekemään tää systeemiä. Mä en, niinku just sen takia mä en halua tästä tehdä ihan hirveesti videota tästä Blaker-versiosta. Koska sen takia, että koska mä tuun todennäköisesti paljon enemmän tekemään videota silloin, kun tää tulee PClle. Wait. Mä en halua osallistua tähän tappeluun. Hyvä, tappele se vaan ihan raussa. Mä menen tästä ohita. Älkää apuko mua. Okei, mä teidän mä voin ottaa. Ota siitä. Boop. Ja säkin siellä. Hyvä. Juurikin näin. Wait. Minne mun pitää mennä? Oh, hello. Okei. Okay. Access Fallen Network. Hei, voit sä lopettaa? Mulla on hommia tässä meneillään. The Red Legion fighting the Fallen for a change. Great idea. I can extract archived audio transmissions from any Fallen in the area. Oh, tää on tällainen missio, eli mun pitää tappaa Falleneita. Cool! Great! Mistä on Falleneita? Älkää tappakaa nyt Falleneita! Hei, Ben! Älä tapaa nyt Falleneita, mä tarvin niitten ääniä. Kuulostaa auvalle. Mä revin niitten niinku kurkut auki, mä sanon, I need you! Oh, hello! Okei. Plus niinku, varmaan tuutte huomaamaan se, että Sami ei osaa edelleenkään ampua niinku konsoleilla. Tässä on pientä aim assistia, jota mä arvostan tosi paljon, koska mä en todellakaan osaa ampua konsoleilla. Hei! Hei, lopeta! Lakka tekemästä, noin. Thank you. Luuttia! Mitä mä sain? Renegade Contents. Mä veikkaan noin huonommat contentsit. Ei kaukaa, mut silti huonommat. Best sightline to Red Legion air support is the cliffside where you and I set up that refugee beacon. Okay. No one appreciates the finer things anymore. No, toi ääni on muuten ihan super tuttu. Mun piti tarkistaa se ennen kuin mä rupetin nauhoittaa sille, että kenen toi Davarmin ääni on, koska se on niin tuttu. Kumminkin joku sanoo nyt sieltä jo kommenteissa ja mä oon silleen vaan, mä oon idiotti, koska mä en tunnista sitä. Mut se ääni on tosi tuttu. Alright, mennään hoitelemaan jotain. Oh, hiljaa. Good news. You'll be able to use a fallen teleporter to reach the top.
bad news, they've wired the place to explode. So. Okei, elikkä täällä on lähtöisesti räjähdyksiä. Jep, niinpä näkyy. Täällä on paljon näitä... Come on, stop! Stop! Stop sinä siellä! Bonk! Oh, Jesus! Ai niin. Oh. Wait, missä? Takana! Come on, Drac! Älä viiti olla tollanen. Sä oot oikeesti aika paljon... se oli tota... Mä en ole noin pakka... Au! Mun piti estää just toi ampumalla noin. Mutta ei. Mä silti otin damaa. Okei, missä? Missä te ootte? Come on, räjähtäkää ne kaikki, että mä en tarvitse tehdä tätä yksitellen. Fuck. Noniin, nyt mä voin mennä. Oh, come on! Olen liikaa näitä teidän systeemeitä. Stop! Okei, siellä on tommonen... Oliko se Sentinelli? Jos mä oikein muistan nimen. Se antaa noille buffia noille tyypeille, näille Fallenille. Ota siitä. Bonk. Huono käyttö granaatilla, mutta... Mä ärsit, toi Drake oli ilmiselvästi, se ei ollut mun juttu. Okei, se ei kun servitori, se jäsenimi oli. Okei, hebyski! Otetaan toi tohon, niin sit mä saan vähän... Okei, tossa on räjähde. Okei. Ne on immuuneja nyt tälle, fuck. Okei, sinä oot siellä. Tule esille siellä. Mä saan pikkusäänä osut tuossa. Au! Kuka? Sinä siellä! Sinä vandaali! Okei, se sattui vähän liikaakin. Okei, ota... Energy weapon! Ottakaa hetki, pojat! Mun pitää kahta muun osa se. Okei, se on scout rifle. Nice. Okei, kokeillaan scout rifle. Yeah, nää on paljon kivempiä mitä niinku konsolilla. Saa paljon varmemmin niinku... Ei tarvii spämmätä niin paljon. Vaikka mä spämmän silti. Tässä on nopea lataus. Nice, I like it. Jesus, what the fuck? Ai niin ne räjätti sen saklipit ja nuo. Se ei kuulu teille. Se kuuluu mulle räjättää niitä. Please kuole. Servitori, stop. Thank you. Sit sinä, mene pois. Ja sinä, kanssa, ota sitä. Suoraan pitää pää. Okei, wait. Scan. Mä sitä tajunnut, tuossa on joku. Plup. Go, ghost. Okay. Now I can transmit these horribly dangerous explosives wherever we need. Nice. Yes. Lähetti ne. Se kadotti ne niinku kokonaan poikkea. Hello. What are you? Transmat. Cool. Prepare for ambush. Prepare the ambush. Okei, eli mun pitää preparata ambushia. Ne ei ambushaa mua. God. Paitsi näköjään ne silti ambushaa mua. Come on. Pop, pop. Niinku näettekö? Sami ja sen ohja, niinku tota tähtäys tällä konsolilla. No, not the best one. Ainakin mulla oli just sopivasti ton energy shieldi, niin ton energy ase. Come on. Yeah. Ota se siitä vähän. Onneksi mä oon just titaani. Mä oon titaani sen takia, että niinku, se on paljon kestävämpi, että mä voin vaan juosta tyyppien lähelle. Olla silleen vaan ja ponk! Se mä vaan ootan, että mä saan sen... sen toisen subklassi. Mä en tiedä oikeastaan muita subklassia sille, kun tässä on nyt totta kai tää Sentinel. Niin mä haluaisin sen, mikä se oli, Lightbringeri tai joku vastaava, Sunbringeri. Niin mä haluaisin sen. Actually, Devrim, let's keep the channel clear. You know, to make sure there's no interference during the transmit. Okay. Not a big red ship headed your way. Whatever you said, it got their attention. I used a pretty nasty word to describe Gaul. I don't want to repeat it here. I do so love unconventional warfare. I'd be on the lookout for drop pods if I were you. Okay. Tulkaa siihen, räjähtäkää. Au! Se ei pitänyt mennä edelläkään noina tässä siinä. Hello? Hyvä, please, poop. Jesus, mikä tuolla kaukana oli? Hello. Psionit, vittu mä vihaan psioneja. Mä vihaan psioneja niin yli kaiken. Okei, tuu siihen. No, älä sitten tule niihin räjähyksiin, koska mä en ois halunnutkaan. Okei. Tuleeks vielä lisää niitä? Tältä puolta? Siihenhän niitä tuli. Tulkee tänne! Psioni, älä! Mä otan tässä kiven takana, te tuutte tänne mun luokse, ja sitten tän, just näin. Kuuluu vaan hirveen bum bum bum.
come on dudes. Oh, hello Psioni. Kylläpä sinä pääsit lähelle. Hehehe. Oh, stop! Liika! Uusi helvetti. Nice, I like it. Onko se hyvä? On huomattavasti parempi. Paljon siistimän näköinenkin. Mä tykkään. Joku juttu tommosissa kypärissä on semmonen, jossa ei oo mitään visiiriä tai mitään semmoista, että se niinku, sä et kirjallisesti pysty näkemään sieltä lävitte. Niin musta ne on niinku tosi coolia. Mä tykkään niistä tosi paljon. Tää on aika helppo, you know. Mun ei tarvitse tehdä mitään. Kiitos. Level up. Nice. Nice. Grenade launcher. Vaikka mä shotgunista enemmän tykkään, niin grenade launcher kuulostaa hyvälle. Mitä muuta mä sain uutta? Selkeät siinä. Okei, cool. Yay, adventure complete. Nice. Okei. Sitten mä voisin periaatteessa vielä lähteä tekemään yhden. Katsotaanpas tota meidän direktoria, että mitä meille sanotaan. Mä oon tuolla noin ikkäästi. Täällä ei oikein mitään. Paitsi me voitaisiin lähteä tekemään sille, että tässä on niinku nyt tuli mulle mahdollisuudeksi just ennen kuin mä rupesin nauhoittaa, että me päästään Titanille. Ja Titani on niinku yksi paikka, minne me mennään. Missä on Zavala? Zavala ei ole kuollutkaan. Spoilers? Ehkä? Sori, jos se oli spoilers. Perissä mun tekisi mieli myös mennä niinku sua huviksevan Crucibleen, mutta koska mulla on niinku challenge, että mun pitää hoitaa kumminkin 2 Crucible-matsia quick playlistissä, mutta you know, musta tuntuu, että mä en halua tehdä videota Cruciblesta, varsinkin konsolilla, koska te näitte, jotka katsoi mun PC Open Betan videon, Sami jos jotain, se on huono Destinissä. Kaikki voi sanoa sen. Ja kaikki on silleen, että joo, se on ihan totta, että Sami on huono Destinissä. Mä voin relateata tohon. Joten mennään Titanille ja katsotaan. Tää on niin kuulin näköisiä aina. Yes, we could help them survive, but if Zavala really is building a counter-offensive on Titan, we can save them all and take back the city. Se on kyllä totta, että tommonen niinkun versus vähän versus kaikkien tai niinku monien elämä. Se on niinku aina tommonen hirveä dilemma, että se pelastaa sitä yhden elämän vai. Guardian ship 723 is on approach. We received your beacon and we're ready to join the fight. Guardian ship, this is Zavala. It's too late. The Hive have overrun Titan. Hive? I was wrong to bring us here. Gosh darn Hive! Miksi teidänkin pitää olla joka paikassa? Cyclade, kaikki oli tiedä, kun ekana oli Fallen, oli tuolla maassa. Niin nyt täällä on Hive. Ja sitten vielä se Red Legionkin. Niin kuin, mitä vielä voidaan tuoda niin kuin ärsyttävän mua? Oh god, tää on nätti paikka. Ja vaikka just tälleen niinku, tää on, mä en edes pelaa millään PS4 Proilla. Mä en tiedä miten paljon se vaikuttaa näihin visuaaleihin se PlayStation 4 Pro, mutta ai vittu, tää peli on silti nätti. Mä arvostan tosi paljon miten Bungie on saanut. Elää puto. Niin miten paljon niinku Bungie saa irti konsolista, joka on tosi siistiä. Totta kai tää pyörii vaan 30 FPS, mutta. Bye! Guardian, this is Deputy Commander Sloan. Oh, we have a counteroffensive to plan. To do that, we need to get this station up and running. There's a fleet to prep, guardians to arm, and a trove of intercepted Red Legion transmissions to decrypt. It's critical we gain access to the station's control center. That's where you come in. If the light really is with you, send the Hive back to hell. En mä koko Hivea varmaan pysty yksinään, you know. Musta tuntuu, että mä tarvii strike-teamin siihen. Musta tuntuu, että you know, mä en vaan yksinään pysty koko Hivea hoitelemaan, koska viimeksi kattokaa miten coolin näköistä. Oh damn. Niin mä olisin, mikä toi ääni on, mut se on varmaan just joku. Oh, hello. Voinko mä, kiitos. Tuli hirveetä Alien Isolation boja. Okei, okay, cool. Joo. Mä unohinkin miten Hivet on niinku sakin iljettäviä otuksia. Ota siitä.
Hello? What's this place? The golden age cities of Titan were once the pride of humanity. We thought they were abandoned, but I was a fool to think the hype would not spread this far. Niin Savala, sä oot yllättävän monta tehnyt semmoista virhearviointia tässä niinku Destiny ykkösessäkin. No shit, oh respawnin restricted, fuck. Oh hello, yeah, trolleja! Trollitko pois, tämän. Thank you. Okay, thank you very makkara. Aivit. Siis hyvä, kun jokaisessa näissä niinku alien reisissä on joku ärsyttävä vihollinen. Ja Haivilla se on traalit, koska traalit on niin kusipäisiä, että ne pääsee, kun niitä tulee yleensä tommonen niinku kasa kerralla, niin pääsee sun kimppuun tosi äkäisesti. Jos ne saartaa sun, sä oot perin sen done. Hello? Mä en tykkää tästä, kun tää koko paikka on niinku vinossa. Mä en hirveesti tykkää siitä. Okei, okay, jeez, jep, tässä nähtiin se. Okei, okay, mä tarviin. Tämä ase on paljon varmempi. Okei, okay, oota siitä. Troll? Siellähän sinä oot. Ääme pois! Poi. Okei. Okay. Alright, voisko trollit vaihtua vähän niinku johonkin toiseen? Oh, jeez, ne ei tietenkään vaihu. Teitä oli paljon. Ottakin siitä! Wup. Okei. Okay. Toivottavasti mä haluan granaattiin pienemmän cooldownin, kiitos, koska toi shield-systeemi ei oikein auta mua, varsinkin tralleja vastaan, koska ne hyökkää päälle. Okei. Okay. Valadataan tää. Sinkin docks. Cool. Minne mä menen? Okei, okay, tonne. Okei, okay, ylöspäin. Ylöspäin. Whoop. Okay, Sloan. We can see the control center. Copy that. Keep pushing forward. Commander, at this rate, we can start planning our counter-offensive. We'll be outside the city gates in no time. If it were only that simple. Oh, acolyteja! Nice! Woo! Vihdoinkin vanhoja tuttuja, tai lisää vanhoja tuttuja, mutta hyvä, mä mieluummin tappelen acolyteja vasta kuin tralleja. Trallit on ärsyttäviä. Ota siinä. Nice. Okei, sinä akolaitti. Te ilmeisesti haluaa vaan ampua mua. Mä arvostan sitä, että annatte mulle vähän niinku chanssin. Koska nää ehkä tietää. Nää ilmeisesti akolaitti tietää, että kahtoo sille. Ei vitsi, se on toi Imashi. Se on se Sami Artakäinen sieltä Suomesta. Olkaa kilttejä sille. Okei, okay, katsotaan mikä ase mä sain. Aa, se oli täältä. Rocket Launcher, jossa on laittia. Ei laitti, kun mikä tuolle. Energia. Mutta mulla on voidi nyt Grenade Launcher, joka on paljon tehokkaampi. Sut mä voin heittää hemmetti. Mä en tarvi sua. Autorifle versus Scout Rifle. Kyllä mä ehkä Scout Rifleä tykkään enemmän. Ja mä heitän sut pois, mä en todellakaan sua tarvii. Ja mitä muuta uutta me ei ole saatu, joten let's go. Wow. Oh, mennäks me alas? Nähtävästi. Whee! Bonk. Älä! Kuka kotona? Siellähän te ootte. Okei. Raut. Oh, maailman paras vittu niinku tuon granaatin heitto. Mä tiedän. Kiitos. Aplodit voitte jättää myöhemmäksi ja nimikirjoituksia jaetaan sitten kanssa. Joskus toista. Okei, oh goddammit, rallit. Me pois. Go away! No! Mä kuulen teidät saklin kiljunnan. Onko se kiljunnan? No! Oh Jesus, mä sen pois. Okei. Okay. Ootteks te done? Okei, sorry, mulla oli panokset loppu, sorry, mun ei tarkoitus olla noin töykee. Ja ampua sua vaan niinku kahdella laukauksella. Ja jättää sut vähän niinku kituumaan sun niinku kipuihin ja tälle. Sorry, mun ei tarkoitus tehdä sitä, mä sen pois. Pop. Mun paras ystävä niinku koko Destiny-pelissä, varsinkin konsolilla, on juurikin mun vanha kunnon nyrkki. Alright, oh. Noni. Meillä on jo B3:ssa. Mä en tiedä mitä se tarkoittaa. Mut se tarkoittaa näkään lisää tralleja. Jota mä en halua. Okei, hello. Hello, nightti. Mä tiedän, sä oot niihkeä vitin lähietäisyydeltä. Joten otetaan sitä.
Yeah! All them headshots! Ja ai niin sä teit ton ja sit sä hiilat jos sua ammutaan. Fuck you! Sä oot tehdä bullshitia! Joo, bullshit! Okei. Mm-hmm. I hear you. Oh, hello. Oh, kama, sä väistit. Kun väistöliike. Sä saat tehdä tollasia. Jaa, se ei kuulu teille. Väistöliiket kuuluu ei edes mullekaan. Mulle periaatteessa ei oo väistöliikettä. Mulla on vaan sille, mä voin vaan streifata. Se on vähän niinku oh, Jesus. Oispa mulla toi. Granatti. Okei. Peruutetaan vähän se. Tehdään tälleen. Pop! Toi vähän suojaa mua. Okei. Mä tiedän, että suojaa sua siellä. Näytä päästä. Thank you. Au! Joku osu mun silti. Hello? Okei, mä ammun pelkkiä kreittejä. Älkää hätääkö, mä hoitelen ne laatikot. Laatikot on mun kavereita. Tänne ne ei oo mun kavereita. Kama kuoli. Yes, thank you. Ja sit täällä on tää yks kaks akolaittia. Pop! Yeah, nice. Taitamarkki. Nice. Oisko se vähän parempi? Huomattavasti parempi. Mulla on power 70. Nice. Got it. Okei. I shudder to think what spell the hive were casting back there. Sinä ja minua molempia. She would know which hive god they were communing with. No one has seen Medeiros, or Icoral, or Cade. Since the city fell. Mä olisin Zavala halunnut mieluummin Caden, kuin sut. Mä en oikein Zavalasta välitä oikein hahmona. Mä haluaisin mieluummin Caden. Cade on kiva, koska sitä ääni näytteli Nathan Fillion. Power weapon. Sä oot huonompi kuin mun nykyinen grenade launcheri. Silleen come on. Okei, mä sut voin heittää poikkeen. Joo, meidän säästöt on. Sä annat mulle huonomman aseen. Mä en tykkää tosta. Toi on niinku pystytä typerä. Okei, hello. Okei, sut viikko, niin mä voin kai skannata. Okei, investigate, jep. Joo. Missä? Okei, tralle. So many trolls. The fallen houses each used to have their own unique encryption, but now the codes they're using are all variants of the House of Kings. Ja sekin niinku noissa falleneissa on nyt se mielenkiintoista silleen, että ketä ne seuraa. Ketä ne seuraa nykyään. Ja niillähän oli niitä eri tota niinku housien niitä bannereita tälle. Nyt niillä ei käy ollenkaan. Hyvä, real. Nois. Ja sit sinä siitä boop. Mä rakastan booppausta ja pitkä suoraan aamusta. Boop! Okei, sitten tää näin. Vähän tuohon suojaa. Sinä siellä, se on kaveris. Mennään tänne. Nice. Okei, nyt mä, vaikka mä aikaisemmin sanoin tuosta shieldistä, että se ei hirveesti auta mua. You know, se on kyllä, auttaa kyllä, kun sitä osaa vaan käyttää. Okei, mä tiedän mun takana on tyyppejä, mutta ensinnäkin työ. Mä pois. Ja sinä. Ja tule sieltä. We made it, Sloan. Perfect. Recon the perimeter before you move on the control center. Ew. Ei kiitos. Ew. Oh no. Älä sano näistä munista tulee tralleja. Se olisi viimeinen asia, mitä Jesus, no. Okei. Pieni parikki. Looks like we're standing in some kind of hive breeding ground. Take it out. Sä yrität kuulostaa hirveen coolille samalla, mut sä et oo. Edelleenkään. Sä oot mun vähiten tykätyn näistä hahmoista, mikä on niinku nää päähahmot. Sit se järjestö, kun Zavala on periaatse taitaneitten se... Oh, pitäis mun tuhota näitä. Blurts. Okei, tää on kiva. Paitsi niistä tulee tralleja silloin. Oh, hello! Älä tee shieldia! Fuck you! Yeah! Siitä! Woo! Tuota suut siitä samalla näin. Nice. Oh, mä sain uuden energy weapon. Se oli handgunnan. Okei. Siellä. Pop, pop! Ja pop. Kama, räjähtäkää jo! Dude, älä viity. Jos silleen hyvää tolle, niin kävelee vaan tohon silleen, että älä viity, hei. Älä, mulla on huono päivä tänään. Älä viity, hei. Oh, hello! Mulla
Mulla on se mun superi, I know, mutta mä en halua käyttää sitä tämmösiin pikkutyyppeihin. Okei, okay, otetaan tää. Oh yeah, oh yeah, it feels so good. Pok. Hihi. Okei, okay, missä täällä on munia vielä? Where the X? Oh, siinä. Shoot the yellow sacks. Joo, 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 mä tajusin jo. Nice. Okei. Okay. Done! Heading to the control center now. Well done. Sweep the perimeter and we'll move in on your signal. Jesus! Teki niinku yhtäkkiä, mistä työkin ilmestyi yhtä? Tää piti olla rauhallinen ja paikka jo. Stop! Stop, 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 stop. Oh, hello, teitä lisää vielä. Olis teitä tuolla hyvässä kasassa oikein. Te tykkäätte ilmeisesti toisistanne vähän liikaa. Okei. Okay. Stop. Okei, okay, mä veikkaan, että tässä vaiheessa tulee kohta jossain bossi. Joten mä tuun siihen käyttämään ton mun superin. Plus toi superi tosi cool. I like it. Koska se on vähän niinku Captain America. Oh, hello. Mä en pidä siitä, miten lähellä sä tulit mua. Ja sit mä suut on up! Boom! Wait, nyt on joku nav-moodi. Tässä on tois jotain, ois se on tuolla alapuolella, okei. Okay. Hop! Wait, tänne. Mä oon soke. Hallo? Anybody home? Jesus. Mun pitää se arva, mikä mulla on tässä ongelma, kun mä pelaan tätä konsolilla. Mä yritän liian paljon niinku tähätä ite. Vaikka tässä on pienesti just sitä silleen aim assistia. Joku varmaan niinku just oikeesti huutaa silleen, ei lolla aim assist, ei mä tarvitsi tämmöstä. Mutta mun ei pitäisi liikaa yrittää ite ampua. Koska niinku se, tai ite tähätä. Mulla vaan tulee semmonen aisti, koska mä oon PC-pelaaja, niinku varsinkin FPSissä. Mulla tulee se aisti, mä yritän kokea hitskannata ite. Mut mun ei todellakaan pitäis, koska konsolilla se on niinku helpotettu. Niinku ei silleen niinku sillä tavalla, että niinku, wait. Niin kaikki meni. Mä se siellä, hello. Niin mä yritän vaan hitskannata ja ennakoja, minnekä viholliset liikkuu. Ja sit se häiritsee sitä tää niinku tätä aimassistia tässä. Mä tiedän, että se varmaan saa poikkeen ehkä sen aimassistin. Maybe. Mä en oo varma. Hello. Oh goddammit. Mä haluan vaan lyö sua. Mä haluan vaan näyttää sulle nyrkin nimeltä. Ha! Se nimi on ha! Okei, okay, nyt on vähän eeppistä musiikkia. Destinissä on muuten ollut aina hyvät musiikit. Au, joku heti granaatin. Mä en hirveesti arvostanut sitä. Come on, eiks täällä mukaan tuu jotain bossia? Täällä on paljon... Okei, okay, fuck it. Ja otas, ottakin siitä! Wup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 
bonk. Ja bonk! Come on. Ja oh god, oh god, oh god! Älä puto, älä puto! Au! Au! Au, nyt sattuu! Wupupupu! Mä kuolen, mä kuolen. Ottakee työ siitä. Polong. Nice. Okei. Okay. Okei, okay. Jesus, teitä on paljon. Mä meni kyllä vähän huonosti käytetty ulti. Okei, okay, hello sinä, mene pois tieltä. Okei, okay. Mä vähänkään täällä. Eräossa, okei. Okay. Laitetaan ase, ladataan, ja here we go. Ja ammutaan jälleen kerran tosi hyvin. Come on. Alkaatkaa piileskelemästä. Mä tiedän, että se naitti on tuossa mun vasem... Ohohoho! Mä olen virhe, se olikin mun oikealla. On siellä vasemmallakin näköjään toi. Pop, pop, pop. Okei, tää ase mä en osaa läheskään niin hyvin ampua. Entäs saa vaan tissit? Bum! Bum! Ah, grenade launcher. Feels so good. Ah, missä vielä? Sinä oot viimeinen. Woo! Päästäkö vihdoin näkemään Zavala? Vihdoin! Siitä onkin aikaa. Plop! Ja mä tykkään tästä niin kuin ylipäätä tästä setupista, mikä tässä Destiny 2 on. Koska niin kuin se idea, että se Traveleri niin kuin on periaatteessa niin kuin viety sulta poikkeen. Mä tykkään tosi paljon siitä niin kuin tästä pohjustuksesta tähän tarinaan. En varma. Mä en vitte bendaa niitä ollenkaan. I will never bend the knee. Wait, mende. Tänne, alas, päin, sivulle. Wow. Oh, wow, Jesus. Okei, okay, me mentiin Sora Kutskene.
Hello. Ah, Sami. I didn't dare believe. If the light can find its way back to you, then perhaps there is hope for us all. Our numbers will continue to dwindle. We can no longer protect ourselves, much less the survivors. Without the light, are we even guardians anymore? Commander. We won't last long with dead generators. Wave energy converters power this station, but thanks to the Hive, they're in need of attention. We can take care of it. Yes, I believe you can. Niin, ja sä seisot täällä vaan ollaksesi sille hienona sille, että joo, mä oon Savala, mun ei tarvitse tehdä yhtään mitään. Mene ja tee mun hommat. Se on niinku ollut aina tää Savalan juttu minusta. Se on aina vaan sille, joo, kaikki muut voi tehdä mun hommat, mä en ei tarvitse tehdä yhtään mitään. Sitten se vaan niinku tulee kutskeneihin jotenkin hirveen coolia olemaan sille, jaa! Sitten on sille koko muu peli vaan seiso jossain sille. Silleen tarvitsee jotain. Jei! Me saatiin just missioni, mutta tää video on nyt jälleen kerran mennyt paljon pidemmäksi, kun mä alun perin luulin. Mä en tiedä, että tää missio on näin pitkä. Mutta joo, tosissaan mä tosi paljon tykkään tästä myös pelata konsolilla, vaikka mä oon tosi huono ampuma ja tälleen. Ja mä en malta ottaa sitä PC-julkaisua. Joten siihen mennessä mun on pakko saada tästä tää Destiny niinku grindaus hoidettua ja sitten nähdään, että mitenkä paljon kiveempaa se on sitten PC:llä grindatessa. Mutta anyway, kiitoksille kerkoon olta mukana ja toivottavasti tyksitte. Jos tyksitte parikon tykönä tuota alapuolta, arvostan todella sen teette. Ja muistakaa pysyä oikein kauniin ja nähdään taas ensi kerralla ja se on moi moi!